Kuten sanoin, en ole ikinä tätä kappaletta esittänyt ja ajattelin tästä tehdä tämmöisen oman tribuutin. Aina mun pitää siivota. Aina mun pitää tiskata. Aina mun pitää käydä töissä. Aina mun pitää käydä lääkärissä. En saa mennä koneelle, en katso telkkariin. En saa nähdä edes mun kavereita. Aina mun pitää olla kotona. Aina mun pitää olla tehtäviä. Aina mun pitää syödä kunnolla. Aina mun pitää juoda kunnolla. En saa syödä karkkia, en juoda limua. En saa edes juoda alkoholia. Aina mun pitää levätä. Aina mun pitää nukkua. Aina mun pitää herätä. Aina mun pitää käydä suihkussa. Hyvä Pertti!